Joo, mä olin yökin täällä Kangasalalla ja tässä menee tämmösen hienoja sähkölinjoja tässä vieressä. Ja tässä nyt on sitten vielä tunti aikaa, että mä täällä nurkilla kyykiskelen ja ihmettelen ja näin poispäin. Että tää on teollisuusalue, tää tästä ei oikein niinku pääse kauhean nopeeta tuonne, että me ollaan Lentolassa. Mä en tiedä, joku varmaan tietää paikat. Ja kävin tuossa Prismassa äskettä ja Kirpputorilla ja tulin tänne sitten ihmettelemään, että tässä sitten ihmetellään tää tunnin verran, että tämmönen keskiviikko. Ja ei siinä mitään, sitten lähdetään takaisin ajelemaan ja näin poispäin. Että hieno kelihän tässä tosiaankin on ja ei nyt paljon vaan valittaa kelistä ja näin poispäin, että ihan perushuttua. Lomapäiviä vietellään tai rastiviikkoa niin sanotusti tai semmoista. No joo, rastiviikkohan tää on. Rastiviikko on aina se ihanin päivä. Siellä menee harakka. Täällä menee tämmösiä hienoja rekka-autoja tosiaankin ja näin poispäin, että tässähän meillä on aikaa tutustua näihin ihaniin mastoihin täällä.